nyt sitten tänä vuonna, kun Suomi täyttää 100 vuotta, niin on kutsuttu sitten suomalaisia, kaikkia suomalaisia istuttamaan kuusen taimia. Ja nämä kuusen taimet on nimetty sitten, niin kuin tuosta pussista näette, niin tulevaisuuden kuusiksi. En tiedä sitten 50 vuoden päästä, että minkä nimisiä kuusia sitten istuu. Me ollaan nyt laittamassa tähän tämmöinen tulevaisuuden kuusi. Ja tänne on valittu kaksi istuttajaa. Täällä on 9 luokan Joona. Joka on hyvä Joona. Joona on tulevaisuuden metsäammattilainen, joten hän on juuri oikea henkilö tätä tekemään. Ja sitten täällä on ekaluokan Jonna. Hyvä Jonna! Sattumalta sattu nimet hyvin Joona ja Jonna vielä. Ja Jonnahan nyt on tietysti tulevaisuuden tekijä monella muuta kuin ekaluokassa. Pitkä peruskoulu taivaan vielä edessä. Ja me tietysti toivotaan, että Joona ja Jonna sitten vaikka käytte joskus sulla on Jonna 8 vuotta aikaa seurata nyt sitten, että miten se kuusi kasvaa ennen kuin saataisiin ja Joona sitten jo metsäalan ammattilaisina käyttää, että mitä sille kuuselle kuuluu. Ja voihan se olla, että sitten 50 vuoden päästä Joonakin on jo 65-vuotias. Tulee sitten ihastelemaan sitä. No niin. Tarvitsko, mitä sä Joona arvelet, käytetäänkö sinne vielä isompi kuoppa? Mä voin vähän pöyhiä ehkä sitä kuoppaa vielä siitä.